ulkomaalaisena Suomessa. Minun nimeni on Fatima ja olen Alepposta Syyriasta. 2 vuotta sitten saavuin Suomeen ilman kieltä ja ilman suunnitelmaa. Tässä kerron matkani Syyriasta uuteen elämääni Suomessa. Silloin arkeni oli äänekäs, lämmin ja hyvin tuttu. Sota teki elämästä vaarallista ja arvaamatonta. Perheeni pelkäsi, varsinkin pienen siskoni puolesta. Keskustelimme pitkään, mikä olisi turvallista ja mahdollista. Lopulta päätin lähteä yksin Eurooppaan. Ajatus teki minut ylpeäksi, mutta myös syvästi surulliseksi. Jouduin jättämään ystävät, naapurit ja yliopistoni. Reppuuni pakkasin vain vaatteita, valokuvia ja toivoa. Isä antoi minulle pienen sinisen kuulakärkikynän. Hän sanoi, kirjoita jokainen kokemus, niin opit. Aloitin siis päiväkirjan pitkällä matkallani. Ensin matkustin bussilla Turkkiin. Rajalla oli täyttä ihmisiä, laukkuja ja sotilaita. Tunsin itseni tuulen kuljettamaksi lehdeksi. Odotin monta tuntia passin leimaa. Myöhemmin yövyin Istanbulissa tätini ystävien luona. Kaupunki oli värikäs ja äänekäs kuin tori, mutta tavoitteeni oli kauempana lännessä, merten ja rajojen takana. Säästin rahaa lentolippuun Helsinkiin. Jokainen päivä Istanbulissa toi uusia tarinoita matkaajilta. Jotkut tulivat Afganistanista, toiset Eritreasta tai Iranista. Heidän unelmansa kuulostivat erilaisilta, mutta kaikki etsivät rauhaa. Yhteisön tunne antoi minulle rohkeutta ja voimaa. 3 kuukauden jälkeen pidin viimein lippuani kädessä. Lähtöpäivänä sydämeni löi nopeasti kuin rumpu. Puristin reppua ja kuiskasin hiljaa hyvästit. Lento kesti 4 tuntia ja oli rauhallinen. Pilvet näyttivät sokerivuorilta. Vieressäni istui mies Jordaniasta. Hän puhui arabiaa ja vähän suomea. Hän sanoi, että suomi kuulostaa kirkkaalta kuin lasi. Nauroin ja päätin harjoitella ahkerasti. Kun laskeuduimme, ilma tuoksui kylmältä ja kahvilta. Kaikki vaikutti järjestetyltä, puhtaalta ja hiljaiselta. Kyltti toivotti tervetuloa Suomeen monilla kielillä. Tunsin sekoituksen iloa ja kunnioitusta. Odotin pitkään matkatavarahihnalla, mutta kukaan ei töninyt. Se hämmästytti minua heti. Suomalainen vapaaehtoinen näytti tien junalle. Hän puhui hitaasti ja hymyili ystävällisesti. Vastasin pienellä varastollani suomen sanoja. Nauroimme molemmat lausumiselleni. Silloin ymmärsin, että kärsivällisyys on tärkeää. Ensimmäisen yön vietin vastaanottokeskuksessa. Suuri huone jaettiin monien kansallisuuksien kesken. Kuulin turkkia, farsia, espanjaa ja portugalia. Vieraat kielet soivat kuin musiikkipimeässä. Kirjoitin päiväkirjaan, tässä alkaa uuden elämäni nollaluku. Lupasin pysyä avoimena ja uteliaana. Tie olisi kova, mutta en luovuttaisi. Aamulla minut herätti kirkonkellojen ääni. Syyriassa kuulin usein rukouskutsun. 2 ääntä, 2 maailmaa, mutta molemmat toivat rauhaa. Hengitin syvään ja tunsin uutta rohkeutta. Näin alkoi ensimmäinen suomalainen lukuni. Aamiaisella tutustuin Samiriin Afganistanista. Hän tarjosi minulle makeaa mustaa teetä. Vertailimme arabian ja farsin sanoja ja nauroimme usein. Sitten tapasin Marian Espanjasta, hän soitti kitaraa. Hänen laulunsa kertoi auringosta ja vapaudesta. Musiikki muistutti minua Välimeren kesäilloista. Tunsin samaan aikaan koti-ikävää ja iloa. Myöhemmin tuli sosiaalityöntekijä, joka selitti tärkeitä sääntöjä. Hän korosti täsmällisyyttä, järjestystä ja kunnioitusta. Nyökkäsin ja tein muistiinpanoja päiväkirjaani. Iltapäivällä sain kaupunkikartan ja kuukausilipun. Hämmästelin bussilinjojen tiheää verkkoa. Aleppossa busseja kulki harvoin ja ilman aikataulua. Täällä jokainen minuutti näytti kuvatulta ja ennakoitavalta. Luku 2. Ensiaskeleet uudessa kaupungissa.
Viikon kuluttua muutin pieneen majoitukseen kaupungin laidalle. Talo oli siisti, valoisa ja puiston vieressä. Jaoin huoneen Marian ja brasilialaisen naisen kanssa. Hänen nimensä oli Ana ja hän nauroi melkein aina. Hänen iloinen äänensä auttoi minua hiljaista koti-ikävää vastaan. Ensimmäisenä aamuna meidän piti käydä tärkeissä virastoissa. Vapaaehtoinen saattaja, herra Virtanen, haki meidät täsmälleen 8. Harmaa auto odotti, moottori kävi, mutta kukaan ei kiirehtinyt. Hän selitti suomalaisen rakkauden täsmällisyyteen. Nyökkäsin ja muistin Aleppon kaoottiset bussiajat. Ensimmäinen pysähdys oli maistraatti. Sain siellä rekisteröintitodistuksen. Jono oli pitkä, mutta kaikki odottivat hiljaa. Kyltti pyysi meitä ottamaan numerolapun ja täyttämään lomakkeet valmiiksi. Tunsin olevani toisenlaisessa järjestyksen maailmassa. Sen jälkeen ajoimme Kelan toimistoon. Herra Virtanen toi kopiot, valokuvat ja jopa kynät. Hänen valmistelunsa teki minuun suuren vaikutuksen. Syyriassa olin usein odottanut virkailijoita tunteja. Täällä asia kesti vain 20 minuuttia. Jokaisen tiskin jälkeen herra Virtanen kiitti ystävällisesti. Tämä pieni rituaali tuntui kunnioittavalta. Puolelta päivin menimme yhdessä leipomoon. Leivän tuoksu muistutti minua kodista. Maistoin sämpylää, jossa oli juustoa ja kurkkua. Se maistui miedolta, mutta hyvältä. Anna valitsi makean kakun ja melkein tanssi ilosta. Maria tilasi vahvaa kahvia kuten Espanjassa. Nauroimme erilaisille aamiaistavoillemme. Iltapäivällä kävimme kielikoululla ilmoittautumassa. Rakennus oli moderni ja värikkäästi maalattu. Suuri juliste sanoi hei monella kielellä. Tunsin heti uteliaisuutta ja vähän pelkoa. Sihteeri puhui hitaasti, antoi lomakkeet ja hymyili usein. Hän sanoi kurssin alkavan ensi viikolla kello 9. Täsmällisyys on tärkeää, muuten täytyy odottaa. Lupasin mielessäni, etten myöhästy. Koulun edessä tapasin taas Samirin. Hän vilkutti iloisesti ja näytti uudet sanakirjansa. Päätämme opiskella yhdessä. Illalla istuimme oleskeluhuoneessa. Ana kertoi sambajuhlista Riossa. Maria puhui espanjalaisista tapaksista ja myöhäisistä illallisista. Samir kertoi Bamianin vuorten lumesta. Kuuntelin ja tunsin oloni vähemmän yksinäiseksi. Vertailimme rakkauden sanoja kielissämme. Arabiaksi sanotaan habibi, espanjaksi cariño, portugaliksi amor. Nauroimme melodisille eroille. Myöhemmin herra Virtanen näytti meille jätehuoneen. Siellä oli vihreitä, sinisiä, keltaisia ja mustia roskasankoja. Hän selitti suomalaisen lajittelujärjestelmän. Paperi, muovi, lasi ja sekajäte pitää erotella. Hämmästelin tarkkuutta. Samir vitsaili 15 jätelajista. Kaikki nauroivat, mutta lupasimme noudattaa sääntöjä. Ennen nukkumista kirjoitin päiväkirjaani. Tänään opin 3 avainsanaa, täsmällisyys, järjestys ja kunnioitus. Ne kuulostavat kovilta, mutta antavat turvaa. Tunsin ensimmäistä ylpeyttä, koska olin selvinnyt kaikesta. Huomenna alkaa matkani uusi luku. Asetin herätyksen 6:30, jotta nousisin rauhassa. Talvella aikainen herätys tuntuu vaikealta, mutta ajatus edistymisestä motivoi minua. Ennen unta opiskelin suomenkieliset numerot 100. Samir selitti kärsivällisesti numeron 30 muistisäännön. Anna toisti jokaisen lauseen ääneen, jotta sisäistäisin sen. Maria kirjoitti uudet sanat värikkäille korteille. Tämä menetelmien kirjo motivoi minua paljon. Yhtäkkiä muistan isäni sinisen kynän. Käytän sitä kirjoittaakseni tärkeitä lauseita vihkooni. Näin hänen äänensä pysyy lähellä, vaikka meitä erottaa 1000 kilometriä. Nukahtaessani kuiskaan. Huomenna on hyvä, inshallah, ja suomeksi kiitos. Nukun rauhallisesti. Luku 3. Ensimmäinen koulupäivä. Uusi perhe.
Viikkoa myöhemmin alkoi ensimmäinen päiväni kielikoulussa. Talvi-ilma oli kylmä, mutta käteni tärisivät jännityksestä. Käytin paksua huivia ja pidin sinistä onnenkynääni. Rakennuksen edessä odotti jo ihmisiä kaikkialta maailmasta. Hymyilimme toisillemme, vaikka emme jakaneet kieltä. Täsmälleen kello 9 opettaja avasi oven. Hän oli rouva Laine ja hänen poskensa olivat punaiset ja ystävälliset. Hänen tyyni katseensa antoi minulle heti turvaa. Sisällä pöydät seisoivat suuressa puolikaaressa. Jokaisella paikalla oli nimilappu ja uudet vihkot. Istuin Anan viereen, hän tuoksui kookokselta. Samir istui 2 tuolia kauempana ja virnisti leveästi. Rouva Laine tervehti meitä lämpimästi ja puhui hyvin hitaasti. Hän sanoi, että olemme nyt oppimisperhe. Sana perhe kosketti sydäntäni suoraan. Sitten jokainen esittäytyi vuorollaan. Nousin ja sanoin selvästi. Minun nimeni on Fatima. Olen kotoisin Syyriasta ja rakastan kirjoja ja teetä. Lauseeni oli lyhyt, mutta luokka taputti. Ana kertoi sambasta ja värikkäistä rantajuhlista. Samir kehui afganistanilaista riisiä rusinoilla ja porkkanoilla. Nuoren turkkilaisen miehen nimi oli Ömer. Hän puhui jo paremmin suomea ja auttoi sanoissa. Espanjalainen nainen oli Lucia ja hän tanssi flamenkoa. Rauhallinen mies Puolasta oli Marek. Hän hymyili ujosti, mutta katse oli lämmin. Esittelyjen jälkeen rouva Laine kirjoitti kurssin tavoitteet. Halusimme puhua, kirjoittaa, kuunnella ja ymmärtää suomea. Hän selitti suomen aakkoset ja erikoiset kirjaimet. Harjoittelimme ä, ö, y kuorossa, se kuulosti hauskalta. Lucia sanoi, että ä muistuttaa Espanjan e-tä. Ana puhalsi innoissaan ilmaa huuliltaan. Tunnin lopussa pelasimme nimileikkiä. Jokainen heitti pallon ja sanoi yhden toiveen. Toivoin rauhaa ja hyvää leipää kaikille. Luokka nauroi ja taputti taas. Tauolla Ömer näytti sanakirjasovellustaan. Hän etsi sanan koti-ikävä ja luki sen ääneen. Kaikki nyökkäsivät, koska tunne oli tuttu. Tunsimme silti myös toivoa kuin lämmintä valoa. Tunnin jälkeen istuimme ruokalassa. Tarjolla oli perunakeittoa ja salaattilautanen. Keitto maistui miedolta, mutta hyvältä. Samir ripotteli siihen chilihiutaleita ja yski heti. Nauroimme kovaa ja rouva Laine hymyili myös. Ruokailun aikana vaihdoimme oppimisvinkkejä. Lucia kuunteli Suomen podcasteja kävellessään. Ana kirjoitti uusia sanoja värikkäille lapuille seinään. Marek katsoi joka ilta uutiset tekstityksillä. Ömer katsoi suomalaisia sarjoja ja pysäytti jokaisen kohtauksen. Samir opiskeli kuvakirjoilla täynnä kuvia. Kirjasin kaiken huolellisesti pieneen vihkooni. Iltapäivällä meidän piti tehdä kotitehtävä. Meidän tuli kirjoittaa lyhyt omakuva. Kirjoitin, olen utelias, vahva ja vähän peloissani. Sitten kuvailin unelmani rauhasta ja opiskelusta. Kirjoittaminen tuntui meditaatiolta. Illalla tapasimme jälleen oleskeluhuoneessa. Luimme tekstimme ääneen, jokainen kuunteli tarkasti ja taputti sen jälkeen. Tämä kunnioitus kosketti minua syvästi. Ennen nukkumaan menoa teimme pienen sanakierroksen. Ömer kysyi, mitä tarkoittaa kotoisa? Ana selitti käsillä, sohvalla ja viltillä. Ymmärsimme ja toistimme sanan monta kertaa. Lopuksi kirjoitin päiväkirjaan, tunnen kuuluvani joukkoon. Kielikoulu on tänään turvallinen satamani. Kiitän rouva Lainetta, ystäviäni ja itseäni. Huomenna odottaa uusi kielioppi, mutta minulla on rohkeutta. Suljen silmäni ja kuulen hiljaiset lumihiutaleet ulkona. Talvi täällä tuntuu hiljaiselta, mutta ystävälliseltä. Näin päättyy ensimmäinen koulupäiväni Suomessa. Ajattelen perhettäni ja lähetän hiljaisia terveisiä. Olkoon polkumme valoisa, askel askeleelta aina. Luku 4. Kulttuuri, lumi ja hapankaali.
Helmikuu toi uutta rutiinia suomalaiseen arkeeni. Joka aamu herätyskello soi 6. Nousin, tein teetä ja kertasin uusia sanoja. Sitten kävelin bussille, usein kylmän sumun läpi. Linjojen täsmällisyys vaikutti minuun yhä valtavasti. Syyriassa bussi tuli milloin sattui. Täällä näytöt näyttävät tarkan minuutin. Tunsin oloni turvallisemmaksi, koska suunnitelma rauhoittaa. Eräänä päivänä rouva Laine pyysi pientä kulttuuriesitystä. Sydämeni hakkasi, mutta halusin olla rohkea. Valitsin aiheen vieraanvaraisuus Syyriassa. Kotona toivotamme vieraat tervetulleiksi vahvalla kahvilla ja makeilla taateleilla. Toinkin oikeita taateleita luokalle. Maistaessa monien silmät syttyivät uteliaina. Samir kertoi sitten afganistanilaisesta teerituaalista. Lucia vertasi tapojamme espanjalaiseen siestaan ja tapakseen. Näin opimme kulttuuria kaikilla aisteilla. Rouva Laine kehui avoimuuttamme ja sanoi moninaisuuden olevan voima. Tunnin jälkeen kävin kaupungin osajuhlassa kulttuuritalolla. Naapurini rouva Korhonen oli kutsunut minut. Hän sanoi, että kotoutuminen alkaa luokkien ulkopuolella. Sali oli koristeltu värikkäillä viireillä ja kuvilla. Pieni kuoro lauloi kansanlauluja joista ja metsistä. Ymmärsin vain muutaman sanan, silti tunsin lämmön. Rouva Korhonen esitteli minut monelle vieraalle. Hän sanoi, tässä on uusi syyrialainen naapurimme. Ihmiset reagioivat ystävällisesti, tarjosivat käden tai nyökkäyksen. Vanhempi herra kertoi hitaalla suomella lapsuudestaan sodan jälkeen. Hän sanoi, että menetys ja uusi alku ovat yhteisiä. Hänen sanansa lohduttivat kuin lämmin peitto. Myöhemmin maistoin hapankaalia ja makkaraa. Maku oli hapan, mutta ei epämiellyttävä. Opin, että Suomessa syödään usein tuhtia iltaisin. Se hämmästytti, koska kotona syömme kevyemmin. Kotimatkalla satoi hiljaa lunta. Lumi on minulle yhä ihme. Jokainen hiutale muistutti sokeria baklavan päällä. Ojensin käteni ja nauroin kovaa. Kotona Ana ja Maria odottivat kuuman kaakaon kanssa. Istuimme lattialle, kerroimme kokemuksia ja vertailimme ennakkoluuloja. Ana luuli suomalaisten olevan aina vakavia. Nyt hän tietää, että huumoria on. Maria ihmetteli, miten aikaisin ihmiset syövät iltapalaa. Kerroin ensimmäisestä kulttuurishokistani marketissa. Siellä asiakkaat pakkaavat ostokset itse, todella nopeasti. Aleppossa myyjä hoitaa usein pakkaamisen. Tunsin stressiä, koska jono odotti. Nyt harjoittelen pitämään pussit valmiina. Nauroimme näille pienille draamoille. Huumori auttaa näkemään virheet askelina. Myöhemmin Samir teki puhelimella kielioppivisan. Hän kysyi partitiivista tai genetiivistä tietyissä prepositioissa. Keskustelimme ja opimme leikkien. Ennen nukkumista kirjoitin taas päiväkirjaa. Merkintäni kuului. Tänään tunnen hitaita juuria uuteen maahan. Kylmyyskieli, ihmiset ja säännöt rakentavat toisen kodin. Lopetan tekstin kiitollisena ja hiljaa luottavaisena. Seuraavana viikonloppuna koulu järjesti retken museoon. Teemana olivat suomalaiset keksinnöt. Hämmästelin vanhoja Nokia-puhelimia ja puusuksia. Ömer selitti, miten nämä ideat levittivät tietoa ja liikkumista. Tunsin ylpeyttä ihmiskunnasta, en vain maista. Samir kuvasi jokaisen taulun muistikirjansa varten. Ana etsi soittimia ja löysi vanhan pianon. Hän soitti varovasti 3 sointua, ääni kaikui lämpimästi. Opas pyysi häntä jatkamaan. Kaikki vierailijat kuuntelivat hiljaa kuin taika olisi alkanut. Nämä hetket näyttävät, miten taide rakentaa siltoja. Retken jälkeen joimme kuumaa keittoa kaupunkikahvilassa. Kertasimme uusia sanoja. Näyttely, sisäänpääsy, opastus, historia. Lucia ehdotti, että opimme joka sunnuntai suomalaisen laulun. Kaikki suostuivat ja valitsivat sininen ja valkoinen kappaleen. Hyvä idea.
Luku 5. Ystävyys ja edistys. Maaliskuu toi valoa ja pidemmät päivät suomalaiseen elämääni. Huomasin, miten mielialani kasvoi auringon mukana. Myös suomeni parani, lause lauseelta, virhe virheeltä. Rouva Laine kehui ö ja y-ääntäni. Kehu antoi minulle uutta energiaa. Päätin harjoitella enemmän luokan ulkopuolella. Koulu tarjosi tandem-ohjelman suomalaisten vapaaehtoisten kanssa. Ilmoittauduin heti mukaan. 2 päivää myöhemmin mä tapasin tandemparini, Liin. Hän opiskelee sosiaalialaa ja rakastaa kasveja. Tapasimme kasvitieteellisessä puutarhassa, koska siellä kaikki oli vihreää. Lea toi termospullon yrttiteetä. Kerroin hänelle Aleppon basaareista ja mausteiden tuoksusta. Hän kuunteli tarkasti ja esitti yksinkertaisia kysymyksiä, niin pystyin puhumaan kauan pelkäämättä virheitä. Lea korjasi ystävällisesti vain, jos itse pyysin. Tunnin jälkeen tunsin oloni kevyeksi kuin lintu. Suunnittelimme tapaavamme joka viikko. Puhumisen lisäksi Lea auttoi virastokielessä. Hän selitti lomakkeet, vakuutukset ja vuokrasopimukset. Opin sanoja kuten todiste, määräaika ja allekirjoitus. Nämä termit tuntuvat kuivilta, mutta ne tuovat turvaa. Viikonloppuna kutsuin uudet ystäväni luokseni. Halusimme kokata yhdessä ja sekoittaa kulttuurejamme. Valmistin mujadaraa, riisiä linssien ja paahdettujen sipulien kanssa. Ana toi feijoadaa, täyteläisen papupadan. Lucia toi tortillan, Samir leipoi kardemummalla maustettua makeaa leipää. Lea tuli myös ja toi suomalaisen perunasalaatin. Keittiö tuoksui pian kuin maailmankauppa. Nauroimme, pilkoimme vihanneksia ja kuuntelimme musiikkia monista maista. Ömer laittoi turkkilaista poppia, joka sai kaikki tanssimaan heti. Jopa Marek keinui hiljaa hartioillaan. Syödessä kerroimme kotimaidemme tyypillisistä eleistä. Syyriassa käsi sydämellä tarkoittaa syvää kunnioitusta. Lea yllätti meidät suomalaisella kippiseleellä. Täytyy pitää katsekontakti, muuten tulee kuulemma huono onni. Harjoittelimme nauraen ja kilistimme mehulasit yhteen. Myöhemmin pelasimme arvausleikkiä arkiesineillä. Jokainen kuvaili esinettä, muiden piti arvata. Näin opimme spontaanisti paljon uusia substantiiveja. Ilta päättyi hiljaiseen ihailuun ja täyteen vatsaan. Ennen unta tunsin kiitollisuutta kuin lämmintä valoa. Kirjoitin päiväkirjaan, että ystävyys on paras kielioppi. Se selittää merkityksen, säännöt ja poikkeukset yhdellä hymyllä. Seuraavana päivänä rouva Laine näytti koesuunnitelmamme. Tunsin hermostusta, mutta myös kunnianhimoa. Pian testaisimme virallisesti A2-tason. Lea tarjoutui tekemään harjoituskokeita kanssani. Hänen tukensa rauhoitti sydämeni. Illalla toistin lauserakennetta kuin tanssiaskeletta. Subjekti, verbi, objekti, aika, paikka, luettelin rytmikkäästi. Samir naputti tahtia pöytään. Yhtäkkiä suomen kieli tuntui melkein musiikilta. Pelko virheistä kutistui kuin lumiauringossa. Ymmärsin, että oppiminen tarvitsee yhteisön, kärsivällisyyden ja naurun. Tämän tunteen kanssa nukahdin syvään ja näin unta suomeksi. Muutama päivä myöhemmin kävimme yhdessä viikkotorilla. Värikkäät kojut tarjosivat juustoa, kukkia, oliiveja ja hunajaa. Lea opetti minulle paikallisia sanoja kuten kassa, tiski ja maistipala. Harjoittelin lyhyen vuoropuhelun myyjän kanssa. Hyvää huomenta, ottaisin 0,5 kiloa omenoita, sanoin. Nainen ymmärsi heti ja kehui kohteliaisuuttani. Ostin myös tuoretta persiljaa mujadaraa varten. Tuoksu muistutti minua Aleppon perhejuhlista. Paluumatkalla harjoittelimme Liin kanssa suomalaisia sanontoja. Opin, että mennä mönkään ei ole hyvä asia. Etsimme hauskoja esimerkkejä ja nauroimme kyyneleet silmissä. Illalla kertasin kaiken Anan ja Samirin kanssa. He kertoivat minulle suosikkisanan laskunsa portugaliksi ja dariksi.
Liimasimme seinälle uusia lappuja käännöksineen. Luku 6. Saapuminen omaan elämään. Huhtikuu alkoi lintujen laululla ja kirkkaalla aamuauringolla. A2-kokeemme lähestyi ja kaikki olivat jännittyneitä. Rouva Laine jakoi viimeiset harjoituspaperit ja kannusti meitä koko ajan. Tunsin hermostusta, mutta myös vahvaa tahtoa. Lea tapasi minut joka päivä opetuksen jälkeen puistossa puhumassa. Luimme lyhyitä dialogeja ääneen ja nauroimme hassulle painotukselle. Samir kertasi kielioppia ennen illallista. Ana lauloi suomalaisia lastenlauluja kokatessa. Tämä yhteisö antoi voimaa kuin näkymätön verkko. Koepäivänä satoi kevyesti, mutta sydämeni paloi lämpimänä. Astuin luokkahuoneeseen, hengitin syvään ja hymyilin itselleni. Kirjallinen tehtävä käsitteli vapaa-aikaa ja ilmastoa. Kirjoitin rauhassa ja tarkistin sitten jokaisen sanan. Sitten tuli suullinen osuus. Aiheeni oli lempipaikka kaupungissa. Kerroin kasvitieteellisestä puutarhasta ja yrttien tuoksusta. Arvioijat nyökkäsivät ystävällisesti ja esittivät 2 kysymystä. Vastasin ilman pitkää taukoa. Kun kaikki oli ohi, tunsin helpotusta kuin kesätuuli. 2 päivää myöhemmin tulokset roikkuivat ilmoitustaululla. Käteni tärisivät etsiessäni nimeäni. Nimeni vieressä luki hyväksytty 80 pisteellä. Hurrasin kovaa, Samirkin hypähti ylös. Ana heilutti pientä Brasilian lippua onnen merkiksi. Tömistimme kämmeniä yhteen ja huusimme hurraa 5 kielellä. Rouva Laine tuli ja jakoi suklaasydämiä. Hän sanoi, että nyt alkaa taso B1 ja me hymyilimme kunnioittavasti. Illalla soitin perheelleni videopuhelun. Yhteys oli kirkkaampi kuin ennen, ehkä uuden linjan tai rauhallisen mieleni vuoksi. Äitini itki ilosta, isä nosti peukalon selvästi kameralle. Näytin heille sinisen kynäni ja sanoin, jokainen sivu on nyt askel eteenpäin. Sen jälkeen kävelin kaupungilla, tällä kertaa ilman karttaa. Tunsin reitit, bussilinjat ja jopa oikotiet. En tuntenut itseäni enää vieraaksi, vaan osaksi kokonaisuutta. Tuoreen leivän tuoksu leijui leipomosta. Astuin sisään ja tilasin itsevarmasti ruissämpylän. Myyjä kysyi, olenko uusi täällä? Hymyilin ja sanoin, että asun täällä, opin vielä, mutta rakastan kieltä. Hän toivotti minulle kaikkea hyvää ja antoi pienen hymyn. Kotimatkalla näin julisteen, jossa luki vapaaehtoistyö. Se muistutti minua Herrasta Virtanen. Päätin auttaa pian itsekin, ehkä läksyklubissa uusille tulijoille. Tiesin nyt, että jaettu kokemus keventää askeleita. Kotona ystäväni odottivat yllätyksen kanssa. Lucia oli leiponut kakun, jonka päällä luki tervetuloa kotiin sokerikirjaimin. Marek soitti hiljaa kitaraa, Ömer toi tulppaaneja torilta. Istahdimme piiriin, kerroimme toiveita tulevaan ja lauloimme Sininen ja valkoinen uudelleen. Ääneni värisi, mutta ei pelosta, vaan liikutuksesta. Myöhemmin kirjoitin päiväkirjaan, että koti on enemmän kuin paikka. Koti on kieli, turva, nauru ja jaettu leipä. Tunsin syvää luottamusta tuleviin päiviin. Ennen kuin sammutin valon, sanoin kovalla suomella, kiitos elämä, olen perillä. Sitten kuiskasin arabiaksi hiljaisen rukouksen rauhan puolesta. Silmät sulkeutuivat, mutta sydän jäi valppaaksi ja toiveikkaaksi. Matka jatkuu, mutta nyt kuljen suorana, vahvana enkä enää yksin. Suomi tuntuu karttoja suuremmalta, koska ystävyys avaa jokaisen rajan. Tiedän, että huominen tuo uusia sanoja ja uusia teitä, enkä pelkää enää. Olen oppinut kysymään, ottamaan apua vastaan ja jakamaan rohkeutta. Tämän ajatuksen kanssa nukahdan, ja uusi päivä odottaa jo kärsivällisesti ikkunan takana. Se kuiskaa tervetuloa, Fatima, olet kotona, hyvää yötä.